voisit ihan aluksi valottaa vähän tota kissa-alteregon ja siinä samalla sitten kissa-yhtyeenkin syntymää. Joo, eli siis täältä 2020, kun korona pärähti ekan kerran kunnolla päälle ja koko maailma oli siis silleen sekaisin, niin me tultiin vanhan yhtyeen kanssa, tai vanhan ja vanhan vieläkin, me soitellaan Ghostwellin kanssa New Yorkin reissulta ja joudun karanteeniin ja sitten oli 2 viikkoa liikaa aikaa käsillä, niin vähän niin kuin vahingossa, että mä kävin silleen tekee vähän kielipaskassa biisejä. Suomenkielisen musan teko oli kyllä niin kuin ajatuksena ollut joskus, mutta tämä lähti silleen semmoista, ei nyt vitsistä, mutta semmoinen kokeilu vaan. Ja sitten kun mä levittelin niitä demoja niin kavereille, niin sitten en tiedä, miten siinä 1-2 niin kävi, mutta siinä olikin bändi ympärillä ja sitten tehtiinkin sitten tosissaan kimpassa tätä hommaa. Toi on varmaan se alku tiivistettynä. Joo, ja siitä tulikin tämä vaarallinen bändilevy. Niin miten sitten vaarallisen bändin jälkeen, niin millaisia ajatuksia lähdit sitten toista levyä tekemään? Siinä tuli sitten semmoinen tilanne, että sit kun toi tuli ihan täysin puun takaa, sen sitten maistuki ihmisille ja homma toimi ja meillä oli kivaa yhdessä. Ollaan toki kaikki vanhoja kavereita bändin tyyppien kanssa jo ennestään, mutta sitten kun huomattiin, että homma toimi, niin mulla oli vähän niin kuin nälkä kasvoi syödessä. Ja sitten sit tuli sellainen, että kaikki pöytälaatikot ja muut on ollut täynnä erilaisia aihioita ja idiksiä päässä muutenkin ja tälleen näin, niin sitten tuli sellainen olo, että nyt kun mulla on joku pienen jengin huomio, niin hyödynnetään se ja näytetään sitten, että mitä muuta irtoaa. Siitä lähti toiseen levyyn sitten idiksi. Miten sun omasta näkökulmasta, niin mikä on muuttunut eniten tuohon debiuttilevyyn nähden? Ehkä nyt siellä on jossain määrin popimpaa kamaa, että mä luulen, se soundi on vähän keventynyt, että on sielläkin niinku rankkoja biisejä, mutta nyt se on vähän harkitumpaa ja mietitympää sitten ekaa verot, että se eka oli sellaista, että roiski niinku eka triffit, mitä tuli mieleen, niin sitten ne vaan nauhalle ja nyt silleen ei kuitenkaan silleen yrittämällä yritetty eikä hiottu liikaa, mutta että kuitenkin silleen on ajatusta enemmän taustalla, niin että se on niinku ero siihen ensimmäiseen, mun mielestä selkein ero. Haluaisitko nostaa ehkä pari biisiä tuosta Apinalinna-levyltä ja kertoa vähän taustatarinaa, että miten nämä kissan biisit syntyy? No ehkä mun mielestä mielenkiintoisin ja oudoin biisi, just edelliseen verrattuna se Kaikesta näen. Et se ei edes ole mun kirjoittama, että se on se leventuotti, siis Liisa Tani, jonka kanssa ollaan tunnettu jo yli 10 vuotta, ja hän tuotti myös tämän levyn, niin hän kirjoitti tämän lahjana meille tämän kappaleen, ja mä jossain vaiheessa kysyinkin, että onko mun mielestä oli niin kuin heti se hänen eka demo, minkä hän laittoi, niin se oli hillittömän hyvä, mä kysyin, että onko se varma, että se haluaa laittaa sen meille, eikä tehdä itse sitä, niin se oli sitten, sehän vaati, että tehdään se ja sitten tehtiin. Ja mun mielestä se on niinku silleen mielenkiintoisin biisi levyllä. Että oli tavallaan aika kivakin päästä levyttämään ja tekee joku toisen kirjoittaman biisi silleen alusta loppuun kokonaan. Vähän joku meidän näköiseksi. Ja se varmaan tulee päällimmäisenä tuosta mieleen. Ja sitten, mitähän muuta. Kolageelin voisi mainita toisena. Sehän on tosi erilainen kuin mikä aikaisempi kissa kanssa. Se on sitä kevyempää kamaa, että sen mä kirjoitin sen sitten sille, että tarkoituksena oli tehdä The Cult-tyyppinen biisi. Se ei kuulosta ollenkaan siltä. Ja sitten lopputulos on sitten Kolageel. Tällainen power pop-kappale. Sitten siinä ekan kerran, kun sen biisin tein, niin tuli se olo, että nyt lähdetään vähän uuteen suuntaan. Sanoitkin tuossa, että kissaa lähdettiin niin kuin alun perin tekemään vähän kieliposkessa, niin
onko jotain yhtenevää juttua, että mistä nämä uudet 9 biisiä kertoo? Ne kaikki kertoo kaupungista, kaupunkilaisuudesta ja sitten niihin silti ne nivoo yhteen semmoinen juurettomuuden tunne ja sitten se oman paikan löytäminen nimenomaan. Niin kun, no tämä liittyy tähän, kun mä muutin Kouvolasta Helsinkiin ja sitten se oli kuitenkin tavallaan kaikki, jotka on muualta tänne, tai siis tuntuu, että suurin osa, ketä täältä tuntee, niin on tullut sitä pikkupaikkakunnalta, mutta se oli itselleni yllättävän iso ja mullistava muutos elämässä, että se vapautti. Ja aika pitkälti koko levyn niin kantava teema on sitten se semmoinen juurettomuuden tunteesta nousu ja itseensä löytäminen ja sen oman homman ja oman ympyrän ja porukan löytäminen, siihen sellainen joku silleen, sen myötä semmoinen sisäinen rauha myös. Miten tämän levyn nauhoitukset meni, että mitkä on päällimmäiset muistot nauhoituksista? Se oli ihan kokonaisuudessaan aika mieleenpainava kokemus, että ekaa kertaa pääsi toteuttaa sen. Iät ja ajat haaveillut, että joku päivä vielä mennään studioon sillä lailla, että ollaan niin kuin monta viikkoa putkea vaan jossain kaukana himasta ja asutaan siellä mestoilla, missä tehdään levyä. Niin käytiin siis Lammaskallion Audiolla Tuusulassa tekee toi ja se on siellä maaseudulla. Ja sitten nimensä mukaisesti sieltä tosiaan löytyy lampaita ja kaikkia kotieläimiä, että se oli semmoinen farmi ikään kuin. Niin se oli jotenkin, se oli kokonaisuudessa aika mieleenpainuva kokemus, että saadaan kerrankin tehdä silleen niin kuin melkein ympäri kellon samassa paikkaa silleen eristyksissä maaseudun rauhassa levyä. Niin se oli jotenkin vapauttava kokemus, kun ei ollut kellään kiire mihinkään, ei ollut sidottu mihinkään aikatauluihin. Niin koko se pari viikkoa, vähän päälle pari viikkoa, niin kokonaisuudessaan mun mielestä mieleenpainuva kokemus. Mitkä sitten on sulle nämä tämän uuden levyn kovimmat livebiisit? Ja ei voi sanoa, että kaikki. No ehdottomasti Estonian Stallion. Se tuntuu jotenkin semmoiselta, että se on vähän joku tommoinen fanfaari ja huipennus kaikkeen, että siihen levykin päättyy. Ja sitä on jotenkin niinku erityisen nastavetähkiä. Kyllä me ollaan jätetty se sinne loppupuolelle ja vedetty sitten ihan viimeisenä biisinä kanssa useimmilla keikoilla, niin siihen on jotenkin juhlan tuntua. Tunnettu livebändinä, niin mikä on paras keikkakokemus Kissan kanssa tähän mennessä? Vaikea sanoa yhtä. Viime kesänä oli muutama Sideways ja Kesän rauha oli sellaiset yllättävät, että oli ihan helvetisti jengiä. Sidewaysista erityisesti ja mieleen, että se oli, me oltiin siellä jossain ja kesän rakennuksen takana, kun oli siellä ahdastilla ihan täynnä porukkaa ja sitten aidan ulkopuolelta, niin joku jäbä roikku puusta ja katsoi keikkaa, että ehkä se niin kuin sitten on sellainen mieleenpainuva. Ja sitten tämän vuoden puolelta sitten toi Dextere yhdessä vedetty Tavastia oli kanssa ekaa kertaa elässä loppuun myydyllä Tavastialla. Niin siinä oli kuitenkin jotain, vaikka se on semmoinen klisee, että Tavastialla vedetään. Tai että se olisi jotenkin sille erityisen merkittävä etappi jossain musatyyppien uralla. Mutta oli se sitten, kun se oli niin kuin nähdä lavalta se kun täys Tavastia, niin se oli kanssa. Tuntui merkittävältä. Sanoitkin tuossa, että nälkä on kasvanut syödessä, niin millaisia suunnitelmia tai haaveita sulla on tällä hetkellä vielä Kissan varalle? Nyt on aika paljon ideoita ja biisiaiheita sille ehkä jopa parin levyllisen verran. Niin tavallaan tuolla tokan levyllä tuntuu, että löytyy ainakin itselleni se semmoinen juttu, mitä haluaa tehdä, niin ei ole ihan vielä
en ole ihan vielä pystynyt määrittämään, että mikä se suunta tulee olemaan, mutta tekee vielä mielellä kokeilla jotain vielä överimpää, että tuolla oli jousia ja muuta toisella levyllä. Niin nyt, mä en tiedä, onko tämä vähän suuruuden hullu, mutta seuraava haave olisi, jos saisi niin sille kokonaisen sinfoniaorkesterin levylle ja sitten tuota, tietenkin torvisekti on että seuraavaksi mukaan. Mutta musiikillisesti varmaan aika samaa kuin mitä tämä toinen. Kun musiikki on noinkin paljon jo valmiina, niin miltä tämä loppuvuosi näyttää? No nyt on tietysti taas kesäaika aika paljon keikkaa. Mä haaveilen jotenkin, että ehittäisi tässä kaiken ohessa silti treenaamaan. Mulla on tuossa tekeillä semmoinen, mulla oli ajatus tuosta parin biisin tota EP:stä. Että siellä on tällainen, mä yritän tuossa sävelellä semmoista yli 10 minuutin eeposta, jos sen saisi vielä loppuvuodesta ulos. Tuo keikkakesä alta ja sitten se eepos pihalle, niin tämä olisi vähän niin oma suunnitelma, mutta katsotaan mitä bändikaverit tykkää näistä ajatuksista. Kullakin tietysti omat kiireensä.